ja sitten sää. Atlantin hurrikaanikausi levittäytyy keskiviikkona 14. lokakuuta Raisioon, mutta tyyntyy raisiolaisten käsittelyssä jo illalla noin 8:30 mennessä. Lentisliiga jatkuu siis Raisiossa keskiviikkona 14. lokakuuta, kun Loimu saa vastaansa paikallisvastustaja Hurrikaanin Loimaalta. Kupittaa houkutteli sarja avaukseen peräti 1235 katsojaa. Mikä on ensimmäisen Kerttulassa pelattavan ottelun yleisömäärä? Raision Loimu, Hurrikaani Loimaa, keskiviikkona 14. lokakuuta kello 18.30 Kerttulan liikuntahallissa. Tervetuloa kiihkeään oranssimustaan tunnelmaan.